Moikka. New episode. Jep. Ai niin, puhutaan me englantia tässä. Ei puhuttu. Ai niin, mutta se oli se vielä, no joo. Et tulis... Yhtäkkiä vaihtaisi vaan nimillä. Ei vaan siis, saatais enemmän katsottua tai... jep, tai sponsoreita. No. Koska me tehdään tätä rahan takia. Niin, no niin. Tänään maistellaan ruokaa. Ihan todella vihreä. Todella terveellinen. Joo, täällä on semmosia isoja kuskuspalloja. Jep. Sitten on itse tehty vuohenputkipestoa ja sitten on herneprotskuu. Sitten vähän salaattia, Jep. jossa oli pinaattia ainakin ja rukolaa. Ja sit... No mulla on vielä. Mitä sulla on vielä? Joo, tommonen myös. Okei, eiköhän maisteta. Sorry, mä yritän. Me maistelemme. Eiköhän, yeah. Toi on tiiäks kun leffoissa se silleen. No ne sanoo sen silleen, että... Leffat haisee. Jep. Mun eka huomio on se, tai siis maisteltiin jo, koska ei ollut 10 tilaa spesiaali, mutta se, että ne on vähän raakoja nämä kuskuspallot. Jep. Mun mielestä se on jopa silleen hauska. Tai silleen. Musta parempi näin kuin, että ne olisi ylikypsyä. Jep. Ja joo, ihan hyvä vuohenputkipesto. Joo. Ja kaali hyvä. Onko se muka kaali? Eiks tänne oo silleen... Tee se bok Mitä? choy. Bok choy. Jep, mut... Oita, mitä googlaa. Pinaatti on musta ihan kiva, koska mä yleensä syö pinaattia tällä raakana. Joo. Niinku Kiinan kaali, pinaatti Kiinan kaali. Musta Kiinan kaali on ihan eri juttu kyllä. Mut, Pinaatti Kiinan kaali. joo. Sittenhän pinaatti on ihan main character tässä meidän ruuassa. Jep. Joo, pinaatti Kiinan kaali. Toi on, joo, se yksi Pokemon silloin tolleen. Eiks oo? No mä en tiedä Pokemoneista kauheasti. Okei. Sitten vielä maistaan ruokajuomat. Mä en halunnut pelata Pokemon Go, mutta sitä ei saatu mun puhelimella. Vähän ois joulu tää mun juoma. Haluatko maistaa? Joo. Mä en tiedä miksi sä halusit. Se on siis luumukeittoa. Taikka joulu. Ja hyvä, mutta se olisi mieluummin puuron kanssa. Jep. Mulla oli Pokemon Go. Sen sai mun puhelimelle. Tää on vähän liian lämmintä mun makuun. Joo, jep. On tosi huoneen lämpöinen melkein. Joo. Se ei oo hirveen hyvä. Joo. Tää on musta tosi hyvä tää. Pinaatti Kiinan kaali. Jep. Musta tuntuu, että suomen kielessä tosi monet tytöt on kaaleja. Joo. Tai silleen niinku kaikki cabbage ja silleen kale asiat, kaikki on silleen kaali. Niin onkin. Ja ruusukaali. Jep. Niin, enkuks toi sprout. Niin. Et kaikki on kaaleja. Niin onkin. Ollaan oltu ihan laiskoja. Paitsi... No, ei edes. Aika meillä on tehty videoita. Ei vaan, että kun kaikki on nimetty kaaliksi. Ei kun mä unohdin. Miksi mä ajattelin, että... Kun me luvattiin, että me tehdään viikoittain videoita. Ja mä en tiedä kauan siitä viime videosta Ei oo tullut mitään semmosia tilanteita, että olisi... Jep, niitä on samaan silleen anteeksi pyyntö video. Siitä, että ei tehty... Miten niinku luvattiin. Jep. Tästä lähtien me ei aiota luvata mitään. Jep, me tehdään silloin kun me halutaan. Meidän säännöillä. Jep.
Se ei oikein sovi tää ruokaa. Ei yhtään. Se niinku ihan eri maailmaa vielä. Jep, se on niinku... Se ei mitään. Se on silleen jälkkäri. Niin on, ja se, että suut on ihan eri makuista. Ok. Pitäisikö lopettaa tää?